Mä oon 38-vuotias ja vasta viime kesänä opettelin uimaan. Mun uimakammoa ei ole helpottanut se, että on aina vihannut kylmää vettä. Mun on vaikea ymmärtää ihmisiä, jotka menee vapaaehtoisesti avantoon. Mulle se tuntuu yhtä mukavalta, kuin pistelisin neuloilla itseäni. Mut miksi jotkut sietää niin kivuliasta kokemusta ja saa jopa kiksejä siitä? Lapsena mä rakastin supersankareita ja halusin olla just niin kuin ne. Siitä saakka on leikkinyt ajatuksella, mitä jos meillä kaikilla olisikin piileviä supervoimia. On olemassa todellisia ihmisiä, joilla on uskomattomia kykyjä. Onks nää tyypit tosielämän superihmisiä vai voinko mä omaksua samoja taitoja? Siinä ne sun aivot nyt on, Sean. Oisitko valmis semmoiseen vuoden mittaiseen ihmiskokeeseen? Sä oppisit liudan uusia taitoja ja otettaisiin tasan vuoden päästä uudet aivokuvat ja katsottaisiin, että onko sun aivot muuttunut jotenkin. Sä saat vuoden mittaiseen aivokokeeseen koekaniinin, mutta mitä mä saan? No sä saat ottaa selvää, että mihin kaikkeen sun keho ja mieli taipuu ja että pystytkö sä oppimaan jotain, joka on just tällä hetkellä sun mielestä ihan täysin mahdotonta.